Mä vaihan vähän maisema. Tää ei ollut välttämättä ihan mikään hyvä vaihtoehto. Oi oi oi. Miten ambulanssi voi olla noin kova? Yeah, you're like crashing. Oi. Jarruta, käänny. Ei otta siis. Sen tulee nyt kukaan haupunut. Tuo olisi tosi mulkkumainen veto, jos ei pakittaisi, että me joutu ambulanssilla kiinni. Mene. Auttakaa minua autot. Siellä kuitenkin jyräät vaan niitten läpi sieltä. Sori. Tässä takaa jo menossa. Jaha. Hei hei. Miten ambulanssi voi olla nopeampi kuin tämmönen? Mitä ihmettä sä teet? En tiedä. Käänny! Onks sulla kurkussa jotain? Hyppää, Harri! Seija! Menekä sinä lähi! Mä en täällä ampua sitä kaa. Tää on vähän niinku jotakin kissa ja hiirille. Tiiri. Tää on hyvä, kun tosi jos skini tulee tosta seinästä läpi, niin me nähdään, että missä siihen menee. No joo! Fuck. Jaha, tää menikin sitten jalaan. Juokse! Nyt tää on niinku todellinen hippale. Hippi ahiri. Mitä on? Get back here, you bastard. Perkele. Hemmetti kun friendly fire ei ole päällä. Hyppä! No elää sitten hyppää kun tommonen 20 senttinen loikka ylös. Oh, you're going down. Ei vi... No niin, kiva kuski täällä taas päätti vähän. Se oli silleen, että... Otta minu... Ei, oot sä se jollu! No se oli varmaan ehkä justiinsa sille. Mä näen sun. Tää auto vaan viittis vielä. Siihen malli. Ai, sä oot jo siinä! Tässähän minä... Tää alkaa mennä jo niinku ihan oikeesti jonkinlaisen kissa- ja hiirileikin. Sitähän tää on. Ihan sitä korkeaa. Silleen, I don't care! I don't care about life or death, I just wanna cock you. Alhaalla on paras olla. Vai! Moro! Hei, se ei tunnu kivalta, kun auto ajaa päälle. Perhana. Tämä oli lentävä lähetä. Kaikille vinkki, jotka pääsevät pelaamaan Jopin kanssa GTAta. Hän ei pelaa reilusti. Zap! Oi! Tää nyt meni vähän sinun puolelta paskaa, niin mie pääsin tästä suoraan nimittäin jatkamaan. Pääsin minäkin. Mitä? No Spartaa tietenkin. Huikoli lähellä! Mitä me osuin sinne? Et muu ruudussa se niinku heitti ihan varmaan miin. Hei haloo! Tää nimittäin voidaan tarkistaa, tää oli nimittäin niin selvä osuma. Niistä voidaan tarkistaa, ei se osunut. Jaa. Mukava kun tää rengas vähän jumittu tässä, niin tää kääntää tälleen mukavasti vasempaan. Jaa! Justi, sä olit sitten pysähtynyt siihen ja mie päätä heittää tosta niinku ajan yli. Ai, sä halunnutkaan tulla mun perästä. Täällä on lähimmät portat.
Ai niin. Nyt jos et jossakin mulkussa paikassa. Kiippee se ylös! Aha, tuo sitten osuukin minuun tuo aalto. Siinä meni nyt tota noin naisten ilta meni vähän pieleen kyllä mun. Varmasti kun Jallu on siinä. Menee Jallu pulloon. Vihjailet sä niinku jotain. Ei. Yeah. Nyt hallittavuus 5/5556870. Nyt muuten ei osui. Ei liian lähellä. Ei muuten ollut liian lähellä. Ai enkö taaskaan osunut? Et. Mikä ihme noclippi sulla on siellä päällä? Nyt älä aja ette, älä aja ette. No niin hyvä. Roskikset kyllä pysäyttää sinut niin tolle ihan hyvin. Mä sen kivitän tää kimmoketta niistä. Sitä? Jes, meillä on hei! Joo! Joko on nimittäin tota noin liikennevalojen määräjät vähän humalassa, tai sitten tota mie näin väärin, mutta mulla oli vihreä valoja oikeelta tulleen tyyppi. Sä olit humalassa, ja se toinen joka tuli, niin se meni ihan väärin. Molempien vika. Humäär. En. Minähän olen ihan tyynen rauhallinen poika. Olen oikea pöika. Sai selville, että oikea poika hyppää sillä tavalla, se jää auto alle. Olen oikea poika. Mä otin sähköiskun tästä asti. Puhelin pylpäs. No mitäs, kävit kusemassasi? Sori. Aina ei kerkeä vessaan. Etenkään kun Jallu on takana. Heti kaupungille valitus. Me tarvitsemme lisää vessoja. Ei, minä en halua skootteria. Minä haluan tämän pyörän. Tää on hieno pyörä. Hyvin tuolle vaan rennosti tönäis tuon jätken tuota pois. Ei edes panu hanttiin tai mitään. Ups. Se vissiin tipahit vette. En toki. Minä tulen liittymään sinun jo. No niin nyt se varmasti kyllä. Joo. Ihan vaan varmuuden vuoksi. Moi Napoleon. Etuvaloa paskas. Ai ai ai. Se oli kiva hippaleikki. Saat etuma. Kiitos. Wow, taksi! Taksi! Taksi, you motherfucker. Missä se menee? Täällä. Ai se menet siellä. En nähnyt mitään. En nähnyt mitään. Suojelkaa minua tyypit siinä. Tuolla mukaan ajatut kovalle mitään. Huttu! Moro! Kovin lähellä. Oi, sä oot siinä! Hui! Joo, nyt se! Hui! Joo, pittaja jääpä kiinni. Hui! Ei. Mama intensiivisi takaa. No! Toi on varmaan tuo haulikko sinun kädessä oikein alla. Joo, haulikko! Ninja! Ui! Mie tuli sieltä vittu ninja-rollilla. Uaa! Mitä sä tekee? Nyt mie saa sinut kiinni. Mitä jos? Hush! Ui! No niin, nyt sain kiinni. Se on sinun vuoro ottaa minut kiinni. Ai ei sinun ru... Joo! Häh?
Voi vitsi. Yön kostaja tulee nyt. Ei, ei. Voi. No niin, joskohan nyt. Ai. Hemmetin autot, meillä on hippaleikki kesken. Mä teen tälles. Ei, tönäse sitä. Mitä? Mitä tapahtuu? Tää on hippaa, eikö sä taju? Ai! Yes. Jumalauta. Pakkia! Sorry ma'am, I need your car. Eikö se onkin pastori? Ai vitsi. Pastori meinaa lähteä karkuun, et lähe. Ei niitä intensiivistä. Siellä näemme kohteen. Kohteenamme on tämmönen liiviin pukeutunut henkilö. Jopittaja, joka... Haista vittu, minäkin tuun peräs. En tulekaan. Mä tulen. Ai. Ja laskeutu kuitenkin niinku tasa... Sittenhän sieltä auto tulee päälle. Kukaapa muukaan. Onko se kuitenkin yllättävää, että... Jes, tasaja. No se tuli niinku tasajaloille siihen alas, sitten joku auto tulee sieltä, vissiin väisti ekana sinun, niin tuli vähän sille jotenkin eri tavalla, tuli sieltä minun kohti, sille heittelehti siinä edessä, että minä olen kumpaa suuntaan nyt tästä väistäs. Nyt tulee foras hälyytin päälle. Vähän kolautin tota auton keulla. Ai. Moi. Ai. Et osu. Heck. Perse. Niin. Aha, se siinä. Joku sattui. Joku hullu. Se oli aika avuuto. Se oli aika hemmetin avuuto. Se oli kyllä aika. Täältä nää kaikki naiset tulee tätä kulmata. Kulma takkaa miun päälle. Moi. Meit mun pyöräsi. Jep. Avuton pieni hipaasu auto. Ukko lentää 5 metriä. I got a car to the knee. Siinä on nainen. 5 pistettä. Noin. You'll never take me alive. Joo, osuin lyhtypylväseen. Näin. Ja täällähän ei tietenkään ole yhtään autoa. No on tuossa tuo. Nyt. Take the... Oot sä vähän jumissa. On tuossa vii edessäsi. Oh, mulla näkyy, että vähän oot jumissa. Tässä ei tää kiihdytys. No nyt ainakin osuu suhun. No joo. Mä osun perässä kiinni hetken aika. Makeen epäjärki. Epämakeen järki. Antimake. Antimaken järri. Mummo meni läpi. Lihoiksi meni. Lihoiksi meni. Niin meni tuokin tummaihoinen afroamerikkalainen. Tummaihoinen afroamerikkalainen. Joo. Kyllä. Saatiin kun... Taas terävimmissä. Kyllä. Jatketaanko me vieläkin hippaleikkiä vaan? Mä oon seuraan johtaja tästä edes. Okei. Ai! Ai! Voi ku... You know you're a dick, right? Joo. Ui, ai. No. Nyt et teet sitä ennen. Nespikkaa tää vielä jatkuu, just menee.
Tämä on jotenkin silleen pelottavasti näyttää niinku siltä tää jotenkin pelibugaa mulla, mutta tää näyttää niinku siltä, että se luisu sitten niinku monta kertaa aika nopeita va- se sitten ollutkaan bugi. Tää on parhaalta. Oho, se tipahti siitä oikeasti. Vittu. Ei se ollut tarkoitus ihan noin tää. Pahit sääkin. Mitä? Pahit sääkin. En. Enhän minä tuossa voi tipaa. Jätkä vaan tulee sieltä niinku perse edellä naamaan kohti. Joo. Kita onne, että oli housutielassa. Nyt mä tähän laskuun hyppy. Oota. Tää on, okay. Tää on pitkään harkittu juttu. Elikkä... Eli vasta äsken keksit. Pitkään harkittu juttu, elikkä näin on aina pakko tehdä. Elikkä mun pitää nyt tällä hetkellä tehdä sitten tämmönen juttu, että tota... Musta tuntuu, että... Hai! Mitä? Joo! Näin täällä! Ai! Hyvin kun otin vaan, laitoin vaan laskuvarjon päälle, niin se lähti kuin supermi ja sit ottaa se edes. Entäs mulle, mä kuolen. Lebuk! Jätkä vähän lähti. No vähän. Katoppa nyt. Herregyys! Minäkin tahdon! Oi Jeesus! Jesus Christ! Oh God!